asia, mutta kansallismielisyys tarkoittaa sitä, että me ollaan isänmaallisia. Me etään Suomen parasta. Jos me jotain juhlitaan, me ollaan juoppoja ja kaikki. Tietysti nämä tyhjät tölkyt lähtee Ouluun tuolle HP:lle ja näin poispäin, mutta se on ihan varma. Omilla rahoilla me juodaan, jos me juodaan. Ettei tää niinku mikään... Omilla rahoilla me juodaan, ettei edes yhteiskunnan kyllä tästä duunihommiakin tehdään. HP saa kerran kultisia tölkkeitä arvoa. Sari HP, Niin, mikä oli muuten tuo kysymys, kun mä näin tuossa vilahti, että kansainväliset haukkuu muita. Hetkinen. Markoni Vitti johdollani on haukuttu Suomen Sisu, perussuomalaiset, hommafoorumit, kaikki on pelkkää paskaa. Niin me mietin vaan, että mikä on kansallismielisyys, mitä yhdistetään kaikki. Ei ole jumalauta sillä tavalla tehdä mitään yhteistyötä, koska se on nappikauppaa SK-homma. Koska se on ihan toi oikeesti näin. Mä sanon niin, että yhdistäytyminen tarkoittaa jotain muuta kuin striimeissä haukkua. Kaikki on paska, paitsi Markoni Vitin ohjelma. Hei jumalauta. Katso, mennään jonnekin kattelemaan niin kuin jotain. Ne vittu ihan varmasti sano. Että te voi väittää niin kuin, että... Isänmaallinen pierrutus. Mutta ymmärrättekö sen, että kaikki on paskaa, paitsi Markoni Vitin ohjelma. Se on pyhyyttä, se on niinku Stalinia. Täällä on niinku hän on. Vain hänen asiat on oikeasti. Milloin nuo ihmiset herää oikeasti, että mitä roskaa se puhuu. Aivan. Jari, Siis täällä on niinku, semmoinen juttu, että täällä on... Niinku... Ei tää ole katkeruutta sillä, että Marko on kääntänyt takkinsa maidanjääkänä ja kaikki. Ei tää ole niinku katkeruutta, mutta mä ajattelin vaan, että ihmiset heräis niinku semmoisia yksinkertaisia asioita. Totta kai tuommoiset maalaispojat ja kaikki lähtee mukaan tuommoiseen saatana yksinkertaiseen veton vedetykseen. Mikä Helohan nostaa vielä sen niinku koukkaa se itselleen. Ethän sä voi mitään Heloa ottaa, kun se ei ole edes Suomessa. Eikö se Helo hän on säätänyt ennenkin tuon Vapauspuolueen kanssa ja kaikkea paskaa. Eikö se Helon sisko ollut siellä... Kaikki menee tyhjäksi, tilit ja kaikki. No joo, mutta se on heidän ongelmansa. Mä toivotan heille hyvää onnea vaan. Ja... No, toivotaan hyvää onnea SK:lle ja suurpuolueeksi. No, meille tulee vielä rajumpi juttu, että voi pojat, hei kuule. Mä sanotaan, te on nappikauppaa teidän homma. Tölkit lähtee Ouluun, me paketoidaan ne. HP, lähetä osoite, mihin me lähetetään nämä tölkit. Pääset taas sammumaan tulevaisuuden striimeihin, Markon striimeihin. Ei. Mä oon Markolle sanonut suorat sanat ja Marko meni kusi housuihin. Ei tarvitse, tää herra, Markoni Vitti. Tän ei ole kuningas. Kipitti viime perjantaina. Meni kaikki ne kannalla keppäinen pakoo itiksessä niinku. Jos mä olisin halunnut vaihtaa niinku sanaa tai pari. Tai epävetää karkuun niinku. Joku niinku oikeesti niinku peräs kärppänä. Oliko hänellä kävelysauvat mukana? Joo, hän repinen niinku kainaloon. Ja kipittaa karkuun niinku pieni poika. Onko tää niinku sitä se Suomen tulevaisuus? Mä vaan kysyn. Teille tuntuu olevan asiafaktaa kiintoisampi juttu se, että te laskette meidän karetölkkien lukuja. Niin silloin voidaan kysyä, että missä teidän prioriteetti on? Meillä onhan vitusti karetölkkejä. Joo, me uidaan. Ei riitä. Me uidaan niissä. Ja kaikki lähtee Ouluun lyötämättömänä. No, lähti niin lähti. Mutta se pointti, niinku, että te katsotte vaan niitä lillukan varsia. Ette suinkaan sitä, missä mennään, missä vittu ei saatana mennä. Älä tule nyt istua. Ja näin ollen. Sano SK:llekin terveisiä, että kuule, te olette vielä nappikauppiaita tässä rintamalla. Mutta se on näin. Mutta yleisesti ottaa, niin ei tää niinku silleen vetele, että me ollaan jotain rottia, puuliukkoja. Hei muuten, lähettääkö joku viestin, että mihin nää lähetetään Ouluun tuolle HP:lle? Kato, se pääsee sit sammumaan taas seuraavaan striimiin. Me otetaan jostain selville HP-numero, kyllä me saadaan se. Niin HP, niin mä postiosoite. Tietysti Lindströmikin saa, niin ostaa vaikka lauantai makkaraa sitten, jos ei
me HP:lle perillä. Tällä periodilla mennään. Tää sanoo, että HP on homo. Ai jaa, no tää tölki sitten hanuri. Täällä on yksi pullo, minkä se voisi Missä on Kalle, Eerikki ja Jussi? Eerikki lähti vissiin kotiin nukkumaan. Laitetaanko kortsu vielä tuohon kärkeen, niin se HP voi työntää, jos on homonen hanuri tän. Tää menisi hyvin silläkin. Tuossa on aika paljon noin. Niin, siitä on äsken laittaa pullokoneeseen sitten Oulussa. Sellaisia. Joo, tällaista tällä kertaa ja meillä on kovat voimat menossa ja nyt meillä tulee semmoinen ajot, että me lähdetään nappikauppoihin ja meillä on kerran penetty ja ei oo HP. Me laitetaan tää mukana sitten tämän pullon kanssa. Jos sä oot homo, niin tuonne kaula kummalla puolelta haluat laittaakin anuriin sen. Tukkaatko isosta vai pienestä? Postiosoite vaan, niin Ouluun lähtee. Kyllä me saadaan selville sun osoite, ettei oo mikään ongelma. Onko se mitään? Ja tyhjät tölkit tietysti, te voitte Liströmin kanssa jakaa ne. Katarina Salmimeri kysyi, onko teillä? Ihan vitusti tyhjiä tölkkejä, vittu. Vähän kun ootte massimiehiä. Laatikko, meillä on tossa laatikoita, niin Joo. Ouluun lähtee kaikki tyhjät. Joo. Plus kondoomi sitten HP:lle ja sitten toi kaulapullo. Joo. Kelle? No HP-kulma homo, niin toi lasipullo, niin se saa sit pukkaa Ei Pekki sano. oomalla vai paksummalla päällä. Otetaan tosta. Sammu tossa.